NATO? Kyllä vai ei? This is not the first time we are discussing about NATO and not the first time we will discuss about NATO with Russia. Iso osa suomalaisista vastaa kyllä. You caused this. Look at the mirror. Ja tämä into johtuu käytännössä Naton jäsensopimuksen yhdestä ainoasta kohdasta, artikla 5. Siinä todetaan, että hyökkäys yhtä maata kohtaan on hyökkäys kaikkia jäsenmaita kohtaan. Tämä artikla on koko sotilasliiton selkäranka. Ja tämähän on myös se pääsyy, miksi iso osa suomalaisista haluaa Natoon. Natolla on ollut erilaisia sotilaallisia operaatioita kriisinhallintatehtävien yhteydessä paljonkin. Mutta varsinaisesti tämä artikla 5 on otettu ainoastaan kerran käyttöön koko sotilasliiton historiassa. Ja kun mä perehdyin siihen vähän enemmän, niin mua alkoi mietityttää, että kuinka sitova se lopulta on. Ja miten se oikeasti toimisi tositilanteessa. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. Tämä on se syy, miksi NATO otti artikla 5 ensimmäistä ja toistaiseksi ainoaa kertaa käyttöön. If it is determined that this attack was directed from abroad against the United States, it shall be regarded as an action covered by Article 5 of the Washington Treaty. Päätöksen artiklan käyttöönotosta teki Naton tärkein poliittinen elin, North Atlantic Council, eli suomeksi NATO-neuvosto. NATO päätti 8 keinon paketista, jolla se tuki Yhdysvaltoja. Keskeistä oli, että se päätti käynnistää terrorismin vastaisen operaation. Siihen kuului esim. Se, että Naton tutkakoneet vartioi USA:n ilmatilaa. Ja tämän jälkeen NATO käynnisti laivaston operaation Välimerellä. Lisäksi tähän pakettiin kuului ympäripyöreä lausahdus siitä, että NATO ryhtyy tarvittaviin toimenpiteisiin lisätäkseen turvallisuutta liittoutuneiden maiden alueella. Ja tämä oli alkusysäys sille, että yksittäiset liittolaiset lähetti joukkoja avuksi, kun Yhdysvallat hyökkäsi Afganistaniin. Mutta virallisesti Afganistanin operaatio ei kuulunut artikla 5 piiriin. Oleellista tässä artikla 5 on se, että siinä on kyse pelotteesta. Eli siitä, että yhteenkään jäsenmaahan ei kannata hyökätä, koska riskinä on saada niskaansa koko sotilasliitto. Mutta se varsinainen muotoilu on aika väliä. Siinä puhutaan auttamisesta hyökkäyksen sattuessa tarpeellisiksi katsotuilla keinoilla. Itse asiassa silloin, kun Naton jäsensopimusta laadittiin 1940-luvun lopulla kylmän sodan aikaan, Euroopan valtiot olisi halunnut sopimukseen, että hyökkäyksen sattuessa Yhdysvaltojen olisi pakko tulla niiden avuksi. Mutta Yhdysvallat ei kuitenkaan halunnut tehdä tällaista lupausta, joten tämä otettiin huomioon artikla 5 sanamuodoissa. Sitä ei ole siinä artikla 5 määritetty, että mikä se keino on tai miten paljon sitä apua pitäisi antaa. Jokainen maa niin kuin itse arvioi sen, että mitä se pystyy ylipäätänsä antamaan. Se ei tarvitse myös olla sotilaallista niin kuin apua. Se voi olla niin kuin jotain materiaaliapua tai taloudellista tukea tai muuta. Mutta hän on politiikan tutkija Iro Särkkä, joka on tutkinut paljon NATOa. Joten mä päätin kysyä häneltä, miten tämä artikla 5 toimii käytännössä. Eli se artikla 5 voidaan ottaa käyttöön niin kuin Naton neuvoston, eli sen North Atlantic Councilin yksimielisellä päätöksellä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että kaikkien niin kuin NATO-maiden pitää olla sen päätöksen takana. Tämä NATO-neuvosto koostuu siis kaikista 30 jäsenmaa edustajasta, ja siellä tehdään päätökset kaikista isoimmista asioista. Myös siis muustakin kuin vaan artikla 5:sta. So there friends, I think we are ready to start. Mutta aina yksimielisyyden saavuttaminen ei ole helppoa. Natolla on historian saatossa ollut erimielisyyksiä sotilaallisista operaatioista. Nato on aloittanut uuden hyökkäyksen Jugoslaviaan. Naton koneet ja ohjukset moukaroivat parhaillaan kohteita eri puolilla maata. Nato aikoo jatkaa pommituksia, kunnes Jugoslavian johtaja Slobodan Milosevic taipuu Kosovon rauhansopimukseen. Yksi esimerkki tästä on Naton tekemät ilmaiskut Jugoslaviaan Kosovon sodassa vuonna 1999. Jäsenmaat oli aluksi eri mieltä siitä, pitäisikö ilmaiskuja tehdä. Nato on jatkanut Jugoslavian raskaita pommituksia. Jugoslavian uutistoimiston Tanjugin mukaan parikymmentä ihmistä kuoli Naton osuttua parantolaan ja vanhainkotiin Serbian eteläosassa.
NATO ei vahvista osuneensa siviilikohteisiin, vaan sanoo pommittaneensa kasarmeja. NATO pääsi kuitenkin yksimieliseen päätökseen ilmaiskuista, mutta operaation aikana esim. Italia ja Kreikka kritisoi pommituksia. Nämä edellä mainitut esimerkit ei ole kuitenkaan liittynyt artikla 5, mutta se kertoo siitä, että ei NATOssa olla aina kaikesta samaa mieltä. Mutta jos ja kun NATO-neuvosto pääsee sopuun, niin sitten organisaation pyörät alkaa pyöriä. Heti NATO-neuvoston alla on sotilaskomitea, joka on NATOn sotilaallinen johto. Myös se koostuu jäsenmaiden 30 edustajasta, mutta nämä edustajat on sotilashenkilöstöä. Sotilaallisen johdon alla on kaksi esikuntaa, ACT ja ACO. ACT:n alla on koulutus ja kehittäminen. ACO:n alla puolestaan on taktinen ja operatiivinen komento. Ja tämän operatiivisen komennon alla on lopulta ne Naton joukot, jotka voidaan lähettää operaatioihin. Natolla ei siis ole omaa armeijaa, vaan jäsenmaat on sitoutuneet antamaan omia joukkoja yhteiseen käyttöön. Mutta artikla 5 ja siihen apuun, mitä tarjotaan, vaikuttaa luonnollisesti myös se, miten jäsenmaiden päättäjät suhtautuu Natoon. Eli siis jos Suomi liittyisi Natoon, niin se saisi kuitenkin aina itse päättää, miten se haluaisi auttaa. Nato ei tule sanomaan, että nyt pitää tehdä näin. Mutta sama pätee tietty kaikkiin muihinkin. Esim. Yhdysvaltojen entisen presidentin Donald Trumpin kohdalla oli pitkään epäselvää, miten sitoutunut hän oli sotilasliittoon. When I came in, I was angry at NATO. Eli siis tässä herää nyt kysymys, että kuinka voimakas tämä artikla 5 on? Kyllä mä nyt sanoisin näin, että se on hyvin voimakas, että siihen tämä koko Naton toiminta perustuu. Että ilman sitä artikla 5 ja ilman sitä, että siihen ollaan sitouduttu, niin tämä koko toiminta menettäisi merkityksensä. Asiantuntijat on tällä hetkellä aika yksimielisiä siitä, että Nato toisi Suomelle merkittävää lisäturvaa. Mutta on kuitenkin hyvä muistaa, että päävastuu Suomen puolustamisesta on suomalaisilla. Kun se kasarmin torille se NATO-lippu nousee salkoon, niin ei silloin ikuiseksi ajoiksi ole Suomen turvallisuutta ratkaistu. Vaikka Suomesta tulisi Naton jäsen. Mitä mieltä sä oot tästä? Haluaisitko sä, että me tehtäis vielä joku toinen NATO-aiheinen video? Kommentoi ajatukset tuohon alle ja muista tilata tämä meidän kanava.